kerätä, että me kerätään kouluun. Jos meillä olisi ollut tänään 8, niin me oltaisiin myöhässä. Niin oltais kun meillä tänä 10 aamuja 2 koulua. Niin. Katsokaa vaikka sen tässä. Joo, tosi hienoa tullut. Mutta mulla on tänään vielä voimistelu tuossa. Mä pakkaan ekana repuun. Sä pakkaat se heti ekana ja mä teen semmoista ihan viimeiseksi. Mä oon lisää. Hei, se oli mun! Sori. Sä varastit sen. Mä istun nyt tässä. Sä istuit eilenkin tässä. Mikä toi on? What? Mulla vaan. Tässä lukee äiti ja isä. Kenelle? Minulle. Just. 55 euroa. No niinpä se on. Kyllä mullakin on enemmän kuin 55 euroa. Mulla on varmaan tonni kolikoina. Muistatko meidän matikan kirjassa? Siinä oli se Anni, jolla oli 500 euroa euron kolikoina. Mitä katso kuinka paljon mä oon pitkä tänään? Mä oon 120. Tosi hienoa. Anna munkin tulla kattoo. Onko mä pidempi kuin sä? Me ollaan saman kokoisia. Mäkin on 120. Ulala, me on täydellisiä siskoksia. No, me ollaan kaksoset, mutta me ei olla identtisiä. Tuu nyt mennään. Mun pitää pukea! Mä unohdin mun päivävaatteet päällä. Mä olin eilen illalla niin väsynyt, että mä en edes jaksanut riisua. Ja mulla oli vaatteet päällä, kun mä heräsin. Mä otan tän toisen korviksen pois tänään. Silja, No. mitä sä syöt aamupalaksi? Mä syön En mä tiedä vielä. Okei, mä käyn hakemaan jotain ruokaa. Kalakakku hyvän päivän tuo. Sori, mä otin tän kalakakun, joka sun piti ottaa. Just. Oot sä valmis? Olen, mä just nyt tulee. Käy hakee tuolta ruokaa, jos sä haluat jotain. Mä teen yhden pikkujutun. Vitsi, tää rosetti lähtee. No se on sit sun ongelma. No nyt mua pidennys. Just. Mä käyn nyt hakemassa tätä. Mä käyn nopeasti pesee hampaat, mä tuun sitä aamupalalle. Okei. No niin. Moi Huoneka! Tää kakao on hyvää. Joo, hän munkin muistaa. Nyt mä join jo. No mä käyn sit hakee omana. No niin, nyt mullakin on tää kakao. Sitten mä syön vietän. Hyvä. Mä söin jo. Mäkin. Mä vien ton lautasen. Joo, mä käyn herättämässä Ramiin. Ja mä muut siskot. Oh my gosh. Kello on 8:30. No mä herätän nyt nopeasti sen Ramin ja mene sä herättämään noin muut. Rami, herätys. Nyt kello on jo 1:30. En mä jaksa. Mulla on... En mä jaksa herätä. Mene nyt nopeasti syömään aamupalaa. Kello on jo tosi paljon. No okei. Kaakaota. Herää. Sofia, herää. Kello on jo tosi paljon. Nyt heti. En jaksa. Sä tipuit Ramin sänkyyn. Onko siinä mitään ihmeellistä?
Te ootte kaatanut mun popparitkin, kun te eilen riehuitte täällä niiden kavereiden kanssa. Pikkupupunen, herätys. Okei. Rami, no niin, oot sä valmis? Joo, mä käyn pesen hampaat. Silja, Mitä? oot sä jo pessyt hampaat? Olen. Nyt lähetään. Odota, me alkaa vasta 10. Ja kello ei 8:30. Joo. Milka! No. Mäkin on jo valmis. Lähetään. Toi nukahti tonne. Herätys. Okei, sut vie tänään päiväkotiin. Selvä. Mut Milko, tarviiks mun mennä nukkariin? Pitää, koska emme ole kuin vasta 2 kotona. Mä vihaan nukkaria. Mun mielestä siellä oli kivaa, Munkin mielestä. kun siellä sai nukkua. Kumpa koulussakin olisi. Kun mä oon jo 5. Niin. ja meillä ei ole nyt aikaa sulle. Anteeksi. Sofia. Mitä? Mä lähden nyt. Rami, tuu. Silja ja Sofia, tulkaa. Joo, tullaan. Rami, tuu. Joo, mä tuun. Minä laitan vaan kännykän laukkuun. Teidän pitäisi olla tosi nopeita, nimittäin mä en jää teitä hirveän pitkäksi aikaa oottamaan. Okei.